Hyvää aamupäivää tuon kulttuurin tuulahduksen, ja sehän nyt olisi tietysti unelma, että joskus hytekertoimen parissa päästäisiin olemaan kulttuurin hyvinvointivaikutusten kanssa myöskin. Kun katsoin noita kalvoja, niin kouluissakin on sitä liikuntaa ja liikuntavälitunteja ja liikuntaa sitten vielä erillisenä osiona, mutta entäs sitten se sielun nälkä? Toi alaotsikko on tämän päivän varsinainen aihe, kulttuurin mahdollisuudet hyvinvoinnin ja terveyden edistämisessä. Ja nostin tuohon ylemmäksi otsikon, suosittelemme taidetta jokaiselle. Ja ketkä me, niin hallituksen kärkihankkeen puolesta puhun, ja STM:n ja OKM-ministereiden tulevan suosituksen tekstiä. Jaha. Noin. Se oli se, jossa ei ollut. Se on se kuluneempi nuoli. Joo. Kärkihanke parannetaan taiteen ja kulttuurin saavutettavuutta. Ja tässä kohtaa ajatellaan sitä, että ihmiset, jotka ei omin jaloin pääse vaikka museoon tai konserttiin, niin myös heille kuuluu se kulttuuri ja taide. Vaikka sote-laitoksissa, palvelukodeissa, kouluissa. Siellä on paljon semmoisia oppilaita ja lapsia, joita ei viedä kulttuurin pariin. Jokaisella ihmisellä on oikeus taiteeseen ja kulttuuriin, ja sen tulisi toteutua meidän yhteiskunnassa. Meidän täytyisi ymmärtää se oikeus kulttuuriin ja taiteisiin niin, että se on yksi osa sitä ihmisyyttä, sitä perusihmisyyttä, hyvinvointia ja oikeasti yksi ase myöskin mielenterveysongelmien kanssa kamppaillessa. Ase siihen, kun koetaan niin paljon tyhjyyttä, uupumusta ja raskautta. No miksi näin? Tämä alkaa varmaan olla aika tuttua tälle porukalle, mutta olen tähän vielä muutaman pampulan nostanut tutkimustuloksista, mitä taiteen avulla on todettu voitavan tehdä. Siellä on tämmöisiä sairauden hoitoon liittyviä asioita. Esimerkiksi voidaan nopeuttaa aivoinfarktista toipumista musiikin avulla, tai voidaan vaikuttaa muistisairauksien syntymiseen vaikka lukemalla. Ja tosiaan masennus, yksinäisyys, jopa immuunivaste-asioita on tutkittu kuorolaulun yhteydessä. Tuo syrjäytymisen ja yksinäisyyden ehkäisy on aika iso osa sitä, mitä taide ja kulttuuri voi tehdä. Tässä on yksi esimerkki. Aivopuolellahan näitä tutkimuksia on tehty enemmän kuin muualla. Ja musiikin vaikutuksista nimenomaan. Se on jännittävää, että taiteen avulla voidaan aktivoida niin montaa osaa aivoissa. Tuossa Sami Pirkola on nostanut esiin aivojen osa-alueesta näin, että otsalohko järkeilee, millaisesta musiikista on kyse. Hippokampuksen muistialue yhdistää sen aiemmin kuultuun. Kuuloalue analysoi äänen laatua ja voimakkuutta. Pikkuaivot aktivoivat liiketoimintoja. Mantelitumakkeessa näkyy tunteiden herääminen, kun musiikki tuo mieleen vaikka rakastumisen tai muuta muistoja. Sitten siellä on vielä näitä yllättäviä tuloksia esimerkiksi muistisairailla tai afaatikoilla, joille puhuminen on ehkä kadonnut jo kokonaan. Laulun avulla on voitu saada ihminen vaikka laulamaan tai puhumaan jotakin, kommunikoimaan taas vähän kuten ennenkin. Oleellista on se, että mitä näiden aivoalueiden välillä tapahtuu siellä rakentuvien yhteyksien kautta. Jos musiikki vaikuttaa näin, niin todennäköistä on, että muutkin taiteen lajit vaikuttavat tietenkin vähän eri osissa aivoja. Ehkä ei kuuloalueella taulun katsominen, mutta oleellista on se, että se aktivoi se taide hyvin monia aivoalueita. No, mulle lähetettiin tämmöinen aika vaikea kysymys, ja tähän liittyy myös sitten kysymysten sarja, jotka kaikki vähän liittyy tähän samaan, miten kunnissa huomioidaan. No, tässä oli kulttuurin näkökulmasta, no sitten joissain kysymyksissä oli myös sitten viranhaltijoiden näkökulmaa, mutta asukkaiden hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen ja eriarvoisuuden vähentäminen kulttuurin näkökulmasta
No kenen vastuulla se on, niin se on tietysti oleellista. Mutta nämä loput, mitä tässä puhun, niin vastaan näihin tai tähän kysymykseen ja kysymyspatteristoon parhaani mukaan ja te täsmennätte sitten, jos en vastannut siihen, mitä tarkoitettiin. Taiteen käytölle, kulttuurin käytölle kunnissa itse näkisin kahdenlaisia motiiveja, tämmöiset yläluokat tai sarjat. Ja nyt kun ollaan hytepäivässä, niin laitoin sinisellä tuon hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen ja ennaltaehkäisyn, siihen puuttumisen. Se on koherenssin vahvistamista, osallisuuden lisäämistä ja tukemista. Ja miksi? No siksi, että säästyy rahaa. Muun muassa, jos puhutaan niin kuin tylysti rahasta. No kakkosena on sitten tuki sairauksien hoidossa, toipumisessa ja saattohoidossa. Ja silloin se on inhimillisyyden lisäämistä, ihmisen kohtaamista ihmisenä, jopa kivun lievitystä, kun on muuta ajateltavaa, kun ne kivuliaat toimenpiteet tai pelottavat asiat. No nyt palaan tuohon ensimmäiseen, siihen hytepuoleen. Mulla on tässä muutama esimerkki. Keissi, nuorten syrjäytymisen ehkäisy. Joka päivä, tämä on nyt OKM-tilasto, tilastoon nojaavaa, eli joka päivä 6 alle 25-vuotiaista jää työkyvyttömyyseläkkeelle. Jos he ovat eläkkeellä sen tulevat 60 vuotta, niin yhden syrjäytyneen nuoren kustannukset on 1,2 miljoonaa. Niin kuin olette monesti todenneet ja olemme todenneet, niin pääpainojen tulisi olla siinä, että miten me ehkäistään tämä peruspalveluilla, olemassa olevalla toiminnalla. Ennaltaehkäistään se putoaminen. Meillä on tutkimusta taidelähtöisistä menetelmistä, osallistavasta taidetoiminnasta. Nuorisoteatteri on yhtenä keissinä. Tämä on Kotkasta. Kotkan nuorisoteatterista tehty tutkimus SROI-mittareilla, Social Return of Investment. Siellä yhden nuoren vuoden teatteriharrastus maksaa 600 euroa, ja tällä mittaristolla mitattuna tulot ovat 1,46 euroa, tai siis se kerroin tuloutuu 1,46-kertaisina. Jos se harrastus estää syrjäytymisen kokonaan, säästöt on 2000-kertaiset. Eli jos me puhutaan, että meillä ei ole varaa kulttuuriin, että meidän täytyy nyt ostaa sitä ja tätä ja huolehtia nämä ja nämä lakisääteiset asiat, niin voitaisiin tietysti katsoa vähän pidemmälle, että entäs jos ne säästöt on 2000-kertaiset, niin olisiko sitten varaa? No niin, sitten minkä takia se peruskoulujen kulttuuripolku on tärkeää? Laitan vaan videopätkä. Joo, kyllä se todennäköistä on. No niin, katsotaan toimiiko mun ääni. Kuuletteko te tämän läpi? Joo. Kun hetken päästä rauhoittuu tämä äänimaailma vähän, niin aloitan puheen. Peruskoulu on se paikka, joka on pakollinen sinänsä kaikille. Pakollinen sitaateissa. Se on se paikka, missä voidaan merkittävästi vaikuttaa tähän nuorten kohdalla syrjäytymisen ennaltaehkäisyyn. Mä olin näkemässä tosi mielenkiintoisen asian, mistä nyt tuon tässä videopätkässä makupalan teille. Tehtiin Euroopan komission yhden työryhmän kanssa tämmöisen kulttuurin avulla sosiaalista inkluusiota valmistelevan tai vahvistavan työryhmän kanssa matka Lissaboniin ja tämmöiseen kouluun, joka toimi lähiössä nimeltä Marvilla. Ja siellä lähiössä on pitkään ollut se ongelma, kun siellä on maahanmuuttajia, siellä on paljon työttömyyttä, siellä on niin kuin jopa slummiasuntoja, metallilevyistä tehtyjä. Ja ongelma oli se, että oppilaat keskeytti koulun hyvin usein, hyvin usein. Tytöt tuli raskaaksi teineinä, pojat rikollisuuden pariin lipsu, että se motivaatio ei ollut siinä koulussa ja sitä kautta heidän tulevaisuutensa yhteiskunnan jäseninä tavallaan katkesi sitten. Marvillan opettajat päätti panostaa
taiteeseen ja kokeilla, että mitä tekisi taide näille nuorille. Että kun ei enää niin kuin mitään muuta ole tehtävissä, niin miten se taide. Ja siellä perustettiin näytelmäkerho, orkesteri ja tanssiryhmä, jotka on nyt toiminut useita vuosia. Tässä on nyt tanssiryhmä sieltä. Tähän kuuluu 14-vuotiaita nuoria. Näiden luonne on sellainen, että siihen ryhmään haetaan kohtalaisen varhaisessa vaiheessa, kun koulut alkaa. Ja sitten siinä samassa ryhmässä pysytään sinne asti, kun se koulu päättyy. Ja nämä oli nyt muistaakseni 5 vuotta tanssinut yhdessä tämä porukka. Puolet poikia, puolet tyttöjä. Ja hämmentävä tulos näille opettajille oli se, että ne nuoret, jotka näihin ryhmiin oli päässyt, niin ne sitoutui siihen kouluun ja kävi sen loppuun, kunnes se ryhmäkin loppui. Eli hyvin, hyvin yksinkertainen ja halpa tapa huolehtia siitä, että ne oppilaat kävi sen koulunsa loppuun. Nämä harrastustoiminta, nämä taideharrastukset oli koulupäivän jälkeen, eli sekin vaati sitä sitoutumista, että ne nuoret jakso jäädä sinne, lapset ja nuoret sinne kouluun vielä sen pitkän koulupäivän jälkeen. Me kysyttiin, tämä on niin kuin tanssia tuntevat ymmärtää, niin hämmentävä on tässä se, että täällä on nuoria poikia tanssimassa nykytanssia. Me kysyttiin näiltä pojilta, että mikä saa nämä pysymään tämmöisessä, kun yleensä ajatellaan, että pojat ja varsinkin tämmöisten lähiöiden pojat rakastaisi breakdancea tai muita katutanssilajeja. Niin nämä pojat vastasivat, että se tanssi, niin kun se on meidän sydämessä ja kehossa, se kuuluu meille. Se on tapa ilmaista itseä, ilmaista tunteita, olla olemassa. Sitten mulla on se toinen esimerkki, case 2. Tämä oli nyt nämä nuoret ja lapset ja taide ja helppous. Sitten tämä case 2 oli nyt tämä niin kuin sairaan terveyspuoli. Alan herkistellä. Mutta niin kuin tätä puolta ja mitään puolta meissä ihmisissä ei voi täysin erottaa toisistaan, hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen liittyy tähän puoleen. Case 2. ajattelen, että hyvän elämän vahvistaminen on se, mitä taide ja kulttuuri parhaimmillaan tekee. En lähde siitä, että taide parantaa, vaan nimenomaan se vahvistaminen hoivassa, toipumisessa, saattohoidossa. Hoivalaitoksista on saatu paljon palautetta, että taide parantaa sitä vuorovaikutusta henkilökunnan ja asukkaiden välillä ja mielialaa molemmilla. Taiteilija, joka käy siellä hoiva- ja hoitolaitoksissa, niin se voi olla ainoa semmoinen tuulahdus normaali maailmasta. Eli semmoinen henkilö, joka ei katso sitä potilasta sen sairauden tai iän tai niiden puutteiden kautta diagnosoiden, vaan ihmisenä. Ja toisaalta tässä on tämmöinen moninainen vyyhti. Saattohoidossakin saa olla hymyä. Tämä ajatus tulee niin kuin sairaalaklovnitoiminnasta, kun valmistellaan lapsipotilaita siellä saattohoidossa. Sehän on perheelle rankkaa. Niin miltä tuntuu siitä vanhemmasta nähdä vielä sen lapsen hymy siinä tilanteessa, kun meillä on vaikka sairaalaklovni paikalla? Eli ajatuksena se, että me ollaan niin arvokkaita, että meidän maailmaan saa mahtua muutakin kuin se hoito ja hoiva. Että siellä saa olla iloa ja surua ja tunteita laidasta laitaan. Mutta yhtä lailla vanhuksille, miksei vanhuksillekin voisi olla joku ihana sairaalaklovni muistelemassa ja kertomassa ja hauskuuttamassa. Taiteesta on erityisesti vaikutustuloksia siinä, että se tosiaan lievittää kiputilanteissa, voi vähentää kipulääkkeiden käyttöä, kun siellä mielessä on paljon muutakin ajateltavaa kuin pelkästään se kipu. Mulla on pieni parin minuutin filmi tuosta. Meidän kärkihankkeessa on toteutettu kokeiluja, 7 kappaletta, ja yksi niistä kokeiluista on sairaalaklovni toiminnassa, tämmöinen läsnäoloklovneri ja muoto. Lastensairaalan ja kloonien yhteistyö on ehtinyt vakiintua jo useiden vuosien ajan, mutta uutta on se, että kotimaista tieteellistä tutkimusta kloonitoiminnan vaikuttavuudesta potilashoitoon ei aikaisemmin ole ollut.
kansainvälisten tutkimusten perusteella on kohtalaisen paljon näyttöä siitä, että taide ja taiteen mukaan liittäminen potilashoitoon vaikuttaa hyvin myönteisesti fyysiseen ja psyykkiseen terveyteen ja edistää hyvinvointia osana hoitoa ja paranemisprosessia. Opetus- ja kulttuuriministeriön ja sosiaali- ja terveysministeriön hanke mahdollisti lastensairaalalle tärkeän ja tutun toiminnan tutkimisen tieteellisten menetelmien avulla. Tämä kokeilu on vaikuttanut tosi monella tapaa meidän sairaalaklounien toimintaan. Meidän normaali toiminta tapahtuu niin, että mennään pareittain, kuljetaan ja kohdataan lapsia ja perheitä. Niin tässä toimenpiteessä avustavassa klooneriassa niin me päädyttiin heti alkuvaiheessa siihen, että yksi klooni pystyy paremmin kohtaamaan näissä toimenpidetilanteissa ja koko sen päivän aikana, esimerkiksi kun lapsi tulee leikkaukseen. Sairaalakloonit on jo vuosien ajan tuoneet iloa lapsipotilaille HUSissa, mutta toistaiseksi tähän mennessä vaikuttavuusarviointia tästä toiminnasta ei ole tehty. Nyt päästiin tutkimaan, miten kloonitoiminta vaikuttaa pienen potilaan ja koko perheen kokemukseen sairaalassa. Onko toiminnalla aidosti vaikutusta hoitotoimenpiteen onnistumiseen? Haluttiin tutkia myös sitä, voisiko kloonitoiminnalla olla positiivisia kustannusvaikutuksia. Yhteistyö sairaalan henkilökunnan kanssa, hoitajien ja lääkäreiden kanssa, niin se on lisääntynyt ja muuttunut. Ja sen toivoisi jatkuvan myös tämän yhteistyön ja sen kehityksen. Tutkimuksista on saatu jo alustavia tuloksia ja niiden perusteella vaikuttaa varsin vahvasti siltä, että sekä lapsipotilaat että perheet kokevat kloonitoiminnan varsin myönteisesti näissä tilanteissa. Mitä tämä projekti on aiheuttanut esimerkiksi mulle, on se, että näkee vahvemmin sen perusajatuksen, miksi me ollaan täällä sairaalassa. Että me ollaan täällä kohtaamassa ne lapset ja perheet sellaisina kuin he sillä hetkellä on. Tämä hanke on ollut pioneeri taiteen vaikuttavuuden mittaamisessa ja toivoa sopii, että voidaan yhdessä edistää erilaisten taideelementtien liittämistä mukaan terveyden ja sosiaalihuollon palveluihin. Joo. Tämä kapula käteen. Tähän ei voi puhua. Mietin, että onko se ihan hasardia näyttää teille tuommoinen sairaalaklooni-asia, mutta sitten ajattelin, että niin kuin tässä kontekstissa, mutta ajattelin, että jos tämmöinen yliopistollinen hierarkinen sairaala on pystynyt ottamaan taidetoiminnan tällä tavalla osakseen, niin ihan varmasti kunnissa hyvinvoinnin edistämisessä siihen pystytään, jos halutaan. Ja sitten mulla on tämä loppu. Näitä tämmöisiä kalvoja, eli näistä ministereiden suosituksista näihin mun alkupuheenvuoroihin ja selityksiin liittyen. Suositus osoitetaan maakunnille ja kunnille ja sinne nimenomaan poliittiselle ja operatiiviselle johdolle ja asiaa valmisteleville virkamiehille. Se on suositus taiteen ja kulttuurin saatavuuden ja saavutettavuuden parantamiseksi ja siihen, että otetaan huomioon ihmiset siellä, missä he ovat. Suositus huomioi maakunta- ja sote-uudistuksen myötä muuttuvan toimintakentän ja pohjautuu esitykseen maakuntalaista. Ja tätä on ollut valmistelemassa laaja-alainen joukko ministeriöitä ja toimijoita, mutta myös meidän kärkihankkeesta rahoitettuja hankkeita, joilta ollaan saatu koko ajan sitä tietoa, että mitä tarvitaan, jotta asia saadaan eteenpäin. Yhdyspintatyölle suositukset kertoo vielä sitä, että asia on kuntien ja maakuntien yhteinen ja tulee kirjata palvelusopimuksiin ja yhteistyösopimuksiin. Siellä olisi hyvä huomioida vapaa sivistystyö ja sitten koko kansalaisyhteiskunta. Ja lisäksi tietysti alueellisen hyvinvointikertomuksen valmistelutyössä tulisi ottaa huomioon kulttuurihyvinvointi. Maakunnille ehdotukset on resurssoida niin kuin toi käyttötalousmenoista, eli se suunnitelmallinen budjettirivien ehkä kätkeminen eri kohtiin toimintaa. Se tulisi kirjata keskeisiin ohjausdokumentteihin ja lisäksi nimetä vastuuhenkilö. Yllätyksenä kunnille ajatus on aika samanlainen tai suositus. Eli resurssit pitää olla kirjattuna keskeisiin asiakirjoihin.
Sitten siellä pitää olla se vastuuhenkilö ja raportoidaan joko kulttuurihyvinvointisuunnitelman tai hyvinvointikertomuksen osana. Lisäksi nyt on tulossa kulttuurin TEA ensi keväänä, eli tuotetaan tietoa siihen kulttuurikyselyyn. Kulttuurin TEA-viisarista vielä muutama sana, mikä se on, mitä se kyselee. Eli nuo muut TEA-viisarin osa-alueet teille varmaankin on jo tuttuja, niin ei siitä sen enempää, mutta nyt on kulttuuritoimintalaki uudistettu ja siellä on esitetty tarve tietopohjan ja arvioinnin kehittämiselle. Ja lisäksi tuossa kärkihankkeen osana parannetaan taiteen ja kulttuurin saavutettavuutta, on todettu, että tähän tarvitaan selkeästi mittarit, vaikuttavuus- ja indikaattoritiedon mittarit. Aikataulu eli kysely toteutetaan tuolla loppukeväästä ja syksyllä sitten julkaistaan ne tulokset. No, tässä on sitten vielä yksi konkreettinen apuväline erityisesti sosiaali- ja terveysalan laitoksille tai kuntien laitoksille, tämmöinen 100 minuuttia taidetta -kampanja. Eli miten voin tarjota kuntalaisille, maakuntien ihmisille, eri laitoksissa oleville lapsille ja nuorille, mikä nyt sitten sitä omaa aluetta onkaan, niin sitä taidetta ja kulttuuria. Meillä on 9.1. tuolla lääkäripäivien osana tämmöinen 100 minuuttia taidetta lanseerataan. Tämä on nettipohjainen kampanja, valtakunnallinen vauvasta vaariin ja nimenomaan niin, että organisaatiot pääsee ilmoittautumaan siihen, että mekin haluamme meidän palvelukodissa, meidän neuvolassa, meidän koulussa osallistua siihen, varmistaa sen, että meidän asukkaat ja asiakkaat saa tämän kulttuurin ja taiteen vähintään 100 minuuttia viikossa, joka on prosentti siitä viikon ajasta. Ja toi kampanja tarjoaa työvälineet, että miten se tapahtuu. Jopa niin, että siihen ei tarvitse resurssoida rahaa, vaan aikaa, eli tämmöisillä toimintamalleilla. Seuratkaa sitä hashtagin 100 minuuttia taidetta. No sitten tämä kysymys teille. Alan lopetella. Huomioitko sinä omassa työssäsi tämän asian jatkossa, eli kulttuurihyvinvoinnin siinä kontekstissa, johon sinä liityt? Kyllä ei, en osaa sanoa. Aivan, ja nyt teillä on jo tiedossa, mitä pitää tehdä, eli siellä papereita ylös. Ja täällä on upea vihreä rivistö, muutama valkoinen, pieni epävarmuus siitä, että voinko vaikuttaa. Näin tulkitsisin tätä tulosta. Hieno juttu. Kiitos. Kiitokset, Johanna. Kiitos erinomaisesta puheenvuorosta, erittäin koskettavasta puheenvuorosta, sanoisin. Tämä meni suoraan sydämeen. Ilmeisesti se oli myös tarkoitus.